Tiesitkö, että koira tarvitsee 5-6 desiä vettä painokiloa kohti päivässä, eli esim. 20 kiloa painava koira tarvitsee noin 1-2 litraa vettä päivässä. Veden tarve voi kuitenkin vaihdella riippuen koiran aktiivisuudesta, ruokavaliosta, ympäristön lämpötilasta ja koiran terveydentilasta. Rekikoiria juotetaan yleensä vähintään 2 kertaa päivässä terästetyllä vedellä, eli veteen on sekoitettu esim. Lihaa, jotta koira joisi koko nestemäärän. Kaikille koirille juotto ei kuitenkaan aina maistu, ja puhdasta vettä tulisi siksi olla vaihtoehtoisesti tarjolla myös talvipakkasilla. Lumen syöntiin ei tule vedota, sillä koira ei saa lumesta tarpeeksi vettä, ja liiallinen lumen syönti voi aiheuttaa koiralle vatsan ärsytystä. Tämän vuoden alussa tuli voimaan uusi eläinten hyvinvointilaki, jonka myötä kaikilla nisäkkäillä ja linnuilla tulee olla pitopaikassaan jatkuvasti mahdollisuus juoda vettä. Yhtenä poikkeuksena oli kuitenkin rekikoirat, joilla ei lain mukaan tarvi olla sulaa vettä koko ajan tarjolla. Mäkin ajattelin ennen näin, mutta en enää. Viime talvena pidin koirien vesiä sulana mahdollisuuksien mukaan, kävin illalla ennen nukkumaan menoa lisäämässä koirille sulat vedet tarhoihin, usein koirat tulikin heti juomaan. Aamuisin jouduin kuitenkin surullisena katsoa jäätyneitä vesiastioita, joista koirat oli yrittänyt juoda yön aikana. Päätin heti, että kesällä laitetaan koirille vesiastiat, jotka pysyy sulana myös kovilla pakkasilla. Nyt meillä on jokaisessa tarhassa asennetut sulavesiastiat, eikä vesien jäätymisestä tarvi enää huolehtia.